missäs monen kunnia? Tulit sä aikaan rahoista takas? Käsittääkseni olemme sopineet erästä tietystä toimeksiannosta, joka ei ole edennyt ihan sopimuksena mukaisesti. Hyvä, kun tulit. Meidän pitäisi puhuttaa juttu uusiksi. Asia oli tapana muuttua. Jaska. Kuunteles tätä. Koivikon kuolema-aikaa Hessu Talvi on ollut kokkimassa suota. Ja Länsi-Suomen lääninhallituksen päätöksellä Anna Talvio, se on muuttanut nimensä Anette Talaksi. 28.2005. Siis tää? Mä nyt ymmärrän yhtään mitään. Tala on Hessu Talvion pikkusisko. Sama daami, joka todisti Mikke Pinolan alibin murhailtana. Okei, selvä. Voinhan mä toisaalta kertoakin.